Tervetuloa Sipan jatkepaille. Tällä kertaa ihmetellään tuosta paskasta johtosarjaa. Mä johtosarjahan peräsin eikä mitä meikän piti nyt tehdä? Joo, aloitetaanpa alusta, eli tämmönen laatikko saapui meikäläiset tänne jatkepajalle ja niin kuin näkyy vähän erikoisia kirjaimia tässä paketissa teipissä. Ei oo kiinankielisiä kirjaimia niin kuin yleensä, vaan hyvinkin tommosilta kyrillisiltä venäläisiltä kirjaimilta ja täällä näyttää lukeva AMP44 tuolla paketin kyleissä, niin kurkatapa mitä täältä löytyy. Perkele. No niin, tämmöisellä tosiaan paketissa oli tämmöiset AMP44 merkkiset takomannat tuohon meikäläisen moottoriin. Ja tämä AMP44 on tämmönen Venäjällä sijaitseva, tai mitä se sanoo tuo IP. From Russian Federation tuli nämä männät tänne näin. Ja ne pitäisi olla ihan kunnolliset takomannat, mutta sitten nämä AMP44 merkkiset hommasin, ne on erittäin edulliset. Tämä koko setti on joku yli about 500 maksaa verrattuna tonni, mitä maksaa niin aina oikeat takomännät, ainakin siis merkkitakomännät. Ja varmaan yksi edullisimpia takomäntiä, mitä mä ikinä nähnyt missään markkinoilla. Ja tällä tosiaan paketissa oleva, täällä on niin 3 takomäntaa tässä paketissa ja sitten tuolla on varmaan 3 lisää. Joo, sitten niin näyttää tulevan tarroja täällä mukana. Näitä on 1, 2, 3, näissä on heti 10 heppaa per tarra, niin 8 tarraa, heti 80 heppaa lisää näistä tarroista pelkästään. Niin oikein hyvä. Ja sitten olikohan, tuolla on tosiaan männän tappelle nuo klipsit näkyy olevan uudet ja sitten on männän renkaat vielä uudet ja männän renkaat on melkein nämä Golden-Speedit muistaakseni joku reilu 100 satsi, niin ei ole vähän kuin 400 noille männille hintaa tässä diilissä. Niin ei ole sillä hirveän huonosti, mutta mä muistan, että nämä männärenkaat ostettu tuo M50, nämä männärenkaat muistaakseni M50 TU, eli näissä on se ylärengas paksumpi mitä M54 männissä, kun mä en tiedä hoksasit, tää lukee M54P30 männät, eli näissä on tosiaan paksummat nämä ylärenkaat näissä M50 TU renkaissa, niin siitä ei tule sitä öljysyöntiä ja kulumisongelmaa, mitä tuossa M54 tahtoo muuten tulla. Toki sekin nyt yleensä johtuu vaan huollon laiminlyönnistä, mutta kumminkin, niin ei niillä tule sitä ongelmaa. No, männät on tosiaan näille renkaille tehty tässä näin, niin ihan Golden-Speedin on vissiin ihan alkuperäinen merkki, mitä näissä Pemareissa on ollut näitä männärenkaita vanhoissa, niin siinä mielessä ihan laadukkaat männärenkaatkin mukana, mutta kun tässä on tosiaan männärenkaat, niin vilkastaanpa noita mäntiä sitten lähemmin tarkemmin. No niin, siinä pois 3 mäntää nyt esille ja nämä tällainen käsissä pyörittelyssä tuntuu oikein laadukkaita. Ei näissä sillä oikeastaan hyvänäköistä jälkiä tässä. Sivulla näkyy olevan tuo perus kitkapinnote tuolla ja en mä tiedä, tällä käsissä pyöritellessä niin en minä ainakaan niinku hoksaa näissä mitään autota. Näyttää ihan laadukkaalta työtä ja männän tapit liikkuu ihan tollain nätisti tuolla ja joo, sekin liikkuu oikein nätisti ja tuokin liikkuu oikein nätisti. Niin ensillä on ehkä ainoastaan niin tällä, kun vähän tällä pyörittelee, niin aavistuksen tämmösiä teräviä reunoja. Tällä mä en tiedä haittaako ne mitään, mutta voisi jollakin kivellä tai muulla ehkä pyykästä nuo terävät reunat pois. Mutta siis muuten oikein tällaiset laadukka-alueiset männät, että en mä ainakaan tällä niin katsomalla näistä mitään vikkaa huomaa, että ihan samalta näyttää kuin ne tonnin visekotkin käytännössä. Sekä joku semmonen pikkusen erilainen pinta niissä visekoissa, mutta siis niinku työjäljen puolesta niin en minä ainakaan huomannut se mitään vikkaa, mutta otan sitten vaikka huvikseen vähän mittailla näitä mäntiä, eli mulla on tämmönen halava mikrometri täällä. Mä en tiedä kuinka tarkka tämä oikeesti, mutta sitten ainakin vertailevia mittauksia pystyt tekemään ja sitten otetaan täällä tää on N42 ihan uusi, tehas uusi mäntä tai ikinä käynyt moottorissa, niin tai ihan Pemarin alkuperäisessä. Otetaan tästä vähän noita mittoja, että nähdään, että miltä tämä homma vaikuttaa. Niin
Tai että voidaan vähän niinku saa käsitystä mitä tämä vehe näyttää, kun tämä on oikeasti tosi halpa mikrometriä. Tämä nyt oikeasti tee yhtään mitään, mutta se, että ei ollut nyt absoluuttista lukemista kiinnostuneita, vaan vähän niinku vertailuja, että miten tuo, niin otetaan vaikka tuo helma alareuna tästä ensimmäisenä, mitä tämä vehe näyttää. No siinä se varmaan on, eli saadaan 3 kertaa samaa tulos, eli tämä on tosiaan 84 mäntä ja tämä näyttäisi, että tämä olisi nyt 83,97, eli se näyttää niinku 0,03, 0,02 näyttää niinku vähemmän mitä tuo mitta tälle pitäisi olla tälle männälle. Eli oletuksena, jos nämä on 2,5 isommat, niin se pitäisi näyttää sitten 2,2 noille. Katsotaanpa samaa tästä näin sitten. Ja näyttää 2,2 justiinsa. Katsotaanpa sitten seuraava mäntä tuosta. No se on 2,2 sekin, että se on saman mittainen siitä kohdalta. Entä tämä sitten? Joo. Ainakin, eli tämä helma on ainakin saman kokoinen. Ja sitten tässä on semmoinen juttu, että tämä helma oikeasti, kun katsotaan tämä mäntää tällä ylhäältä, niin tämä helmahan tällä kapeenee näin. Eli kun tämä mäntä laajenee tätä yläpäästä enemmän, mitä tuota alapäästä, koska täällä se palotapahtuma tapahtui, niin tämä mäntä on vähän niin kuin tämän muuta. Eli tämä yläpuoli on vähän niin kuin kapiampi tässä näin. Niin mitä se sanoo tällä männällä ensinnäkin siitä? Tuossa mahtaa olla iso lukema, eli se on 0,05 milliä pienempi tästä tämä mäntä äkkiseltään katsottuna. Niin katsotaanpa mitä se tälle sitten sanoo. Että onko tämäkin se saman verran pienempi. No joo, se on 0,05 about tämäkin pienempi. En tiedä, saanko tällä taas kuinka tarkkaa tällä vehkeellä mitattua, mutta on se ainakin oikea muoto, että tässäkin mennessä se menee tällä sisäänpäin. Ja sitten tosiaan kun katsotaan vielä tätä tarkkaa tämä mäntää tällä ylhäältä päin, niin tämä menee sisäänpäin. Sitten vielä tämä niinku tippuu vielä niinku sisemmäksi. Sekä tässä näkyy paremmin tommonen pikku pykämä, eli tippuu vielä tosta niin sisemmäksi, niin että se tämä otat tonne, kun tämä niin lämpiää eniten, niin tapa mitä se sanoo tuosta noin. Aina vähän tämmöstä, ainakin meikällä tämä mikrometrin käyttö. Se olisi niin 0,22 pienempi tosta ylhäältä ja paljonko se tämä on. No, se ei hyvin lähellä saman verran pienempi se tämäkin, eli kun mä sanoisin, että aika lailla mitattaas mä näissä männissä mitä ne pitää olla. Pitää olla 3 muutakin katsoa tuolta, että ne on oikeasti saman kokoisia, mutta ainakin äkkiseltään mitattuna pitää mitat paikalliset. Mä vielä käyn tarkemmin läpi ihan ajan kanssa enkä tässä kameralla, että jos näistä löytyy jotakin outoa, niin minä pistän tähän videoon, mutta jos ei, niin sanotaan, että nämä on mitat täsmään näissä männissä niin kuin pitää. Että en tosiaan oikeastaan, vaikka hinta on puolet vähemmän kuin NS oikeassa takomännissä, niin en mä näistä oikeastaan keksi muuta kuin, että aavistuksen teräviä reunoja on tässä männässä, mutta nekkäisen se haittaa, kun ei ne ole semmosia. Pikkusen sormiin tuntuu, mutta ei minusta haittaa. Niin. Saa minusta aika hyvä. Tai joo, tosiaan laadukkaaloiset männät, että ei ainakaan mulla mitään valitettavaa, vaan tosiaan joku saattoi kiinnittää huomiota tuohon, että M54P30 männät, eli mikä se tässä on. No, tässä on vähän niin kuin se juttu, että silloin kun mä nämä männät ostin, niin tämä oli oikeastaan näistä M50-sarjan moottoreista ainoa vaihtoehto männistä, mitä tältä valmistajat on tarjota. Ja mulla on tosiaan M52P2 tuo moottori, että nehän siihen ihan mä sillä suorilta, vaikka porras on sama ja periaatteessa sama moottori, mutta isko eri. Niin, että mikä se on tässä, että joku varmaan voisi kuvitella, että heti pistää 3-metrisen kampuran ja mullahan itse asiassa täällä on 3-metrisen kampura heti täällä oottamassa. Mutta tämä 3-metrisen kampura ei ole sillä meikä hirviä suosikki, koska varmaan moni saattaa tietää, että näettekö se tahtaa olla vähän sitä värinä ongelmatta, kun moottori kiertää lähemmäs 7, niin
alkaa niin paljon värisemmät, että alkaa tuo öljypumppumutterit ja muuta pyörimään irti sieltä. Ja jos kierrättää vielä pitemmälle, alkaa kaikki muutkin putit sieltä pyörimään irti sieltä koneesta. Että siellä on koko ajan kiristelemässä ja pelkäämässä, mitä sitten tipahtaa pois sieltä. Että siinä mielessä tämä ei ole oikein hyvä, kun ainakin itsellä tykkää olla tapana aika pitkälti kiirrättää ja rajoitetaan vasten, eli aina 7,5 tonnia rajoitetaan vasten, niin tämmöinen ei ole hirveän pitkäikäinen. Ja se moni sanoo, että se riittuu ihan vasta tasapainotuksesta, vaan se nyt ei vaan yksinkertaisesti ole tasapainotuksesta kiinni, vaan se, että on tämä isku on sen verran pitkä, niin tämä rupeaa tämä kampura soimaan siellä koneen sisässä, ja sitten kun se rupeaa soimaan, se värisee niin pahasti, että kaikki satanan putit pyörii auki. Että en ole tätä pistämässä tänne näin, niin nakataanpa tämä pois. Vaan mä katson tätä M52P2 omaa kampuraa, mikä täällä näin on. Sitten varmaan seuraava kysymys heti, että miten saa tämä P28 kampuran pelaamaan tämä 3 litrasen männän kanssa. Ja sehän kyllä jos pistää 135 millisen veivin tämän kampuran tämän männän kanssa, niin toimii se siellä, mutta puristukset on melko matalat. No muistaakseni onkohan joku 9 tai 8,5 suhe yhtä. Eli siinä se turbokäyttö on ihan sopivat puristukset, vaan kyllä on melko nöösipoikien hommaa noin matalia puristuksia käyttää tänä päivänä. Niinpä mun on vähän erilainen suunnitelma. Täältä löytyy seuraava paketti, eli perinteiset Max Speeding Rotsit. Samanlaiset mitä tuolle Petrille pistettiin paikallaan Petrin moottoriin. Ja tää on vaan siinä mielessä erikoinen, että kun katsotaan päätä, niin täällä lukee, että CRPV 140, ei ole 135, eli nämä on 140 milliset veivit tuohon vehkeeseen. No mitä se sitten tarkoittaa? No sehän tarkoittaa, että tuossa pistetään 3 litrasen männät 140 veivillä P28 kampuran kanssa. Se tarkoittaa, että saadaan 12:1 puristukseksi aika tarkkaan. Se vähän vaihtelee, mä koitin laskea monen kertaa jotakin 12:1 tai sitten 11,8, jotakin sillä välillä se on, mutta kumminkin aika korkeat puristukset saa tällä systeemillä tehtyä. Ja kurkata miltä nämä näytöstää täällä näin. Ihan perinteiset Max Speedin osit täällä. En muistaakseni tuu muuta kuin lappu, missä oli nämä momentit ja sillä selvä, mutta joo. Tosiaan täällä on 140 milliset Max Speedit. Nämä haisee ihan saatanan pahalle tämä parakrosta, mikä tässä on päällä. Mutta joo, nyt melkein. Mutta joo, tämmösiä on setti täällä ja voin ottaa huvikseni testataan, miten tämä istahtaa tänne paikalle. Joo, sehän istää sinne oikein hyvin paikalle ja näyttää oikein hyvältä. Pikkusen hassut mittasuhteet ehkä on, kun tottunut aina 135 millisiin veiviin, niin tää 140 veivi näyttää pikkusen pitkältä tässä näin. Mutta joo, se istuu siihen ja ehkä aavistuksen saattaa olla kyllä tiukka tuohon männän tappi tähän vaan. Toki mulla on mitään öljyä tai muutakaan liukastetta tuossa, että se liikkuu vaan. Vähän ehkä nihkiä. No, tää katsoa tarviiko tehdä, että onko tuo muut samanlaisia vai, mutta joo. Ne istuu Mutta joo, tästä 5 milliä pidemmästä veivistä on semmonen hyöty, että tämä kankikulma paranee tässä moottorissa. Eli on olemassa semmonen suhde kuin iskun ja tämä kangen pituuden suhde. Oli muistaakseni, että semmonen 1,5 on semmonen niin hyvänä pidetty raja. Ja tässä P28 se on niin tosi lähellä sitä 1,5 se kulma, tai siis tämän kangen ja pituuden ja iskun suhe. Ja sitten tuossa 3 litrasessa se on alle se 1,5, eli se on niin sen huonolla puolella jo se kankisuhe. Mä sitten, että johtuu se värinäongelma just siitä, että se kangen pituuden ja iskun pituus on niin huono siinä 3 litrasessa, vai onko sitten vaan, että se on niin pitkä se isku. Että sen takia rupeaa herkästi soimaan se kampura, mutta kumminkin niin tällä me saadaan parannettua sitä, että se käytetään silloin kun se iskua kasvatetaan, niin silloin kun se mäntä on niin siinä jossakin puolissa välissä, eli se on mahdollisimman kaukana se päällä, niin vähän menee tämä kanki tällä vinnoon. Ja sitten kun se panaoinen painaa sitä mäntää täällä alaspäin, se työntää mäntää tätä pyttyä kohden. Ja se tosiaan sitä enemmän se työntää, mitä isommassa kulmassa tämä on tämä kiertokanki tässä näin, että tosiaan se 3 litrasessa, niin se rasittaa tätä pytyreunaa paljon enemmän, mitä vaikka tuossa 2,8 se rasittaa. Mutta tosiaan nyt vaikka se 2,8 nyt ei tunnu olemaan ongelma, että se työntää liikaa tai sen värinän kanssa tai muutenkaan ongelmia. Mutta tosiaan saa vielä parannettua, koska kumminkin aika iso
tehosta moottorista kyse, niin ainakaan yhtään haittaa, että se paranee se suhe. Eli nyt tosiaan me ei piiskua lyhennetä, mutta me pidetään tää veivin pittuutta, niin se on siitäkin tulee se, että se on niinku taas vähemmän kulmassa tämä kiertokanki ja se rasittaa vähemmän näitä pytyreuneja. Että jos katsotte sitä silloin, kun sitä purette sitä moottoria, siellä on just täällä männän sivulla kiillottumat ja se johtuu siitä, että kun tää menee vinnaan ja se vääntää, niin se puristaa sitä pytyreunaa kohden tätä mäntää sillä aina kun se painaa alaspäin. Niin se saa tällä pitemmällä kiertokangella saada paremmaksi se suhe. Ja se on ainakin tässä pääasiallinen syy, minkä takia meikä halusin tehdä tämä setup, että saadaan niitä pyttyyn kohdistuvia voimia pienemmäksi. Sitten tosiaan se, niin kuin sanoin, että se puristusuhe kasvaa johonkin sen 12 ja siellä varmaan kauhistellaan, että aivan liikaa puristuksia ahettuun koneeseen, mutta pitää muistaa, että mä ajetaan edelleen E85 näin vehkeillä ja niin kauan vaikka meikäkin kone, siinä oli vakiopuristukset siinä vehkeessä ja puolitoista kiloa, mutta 1,2 kiloa ahtoja. Niin, eli tosiaan vaikka 10 puristukset oli siinä, niin ei se nakuttanut. Se tosiaan se kun penkissä säädettiin, niin siinä ei missään välissä kuulunut moottorissa nakutusta. Että se pystyttiin säätämään ihan optimi ennakolle sen tehon kannalta. Ei tarvinnut niin nakutuksen takia jättää ennakkoa alemmaksi, vaan se ennakko säädettiin ihan puhtaasti tehon kannalta parhaaseen kohtaan. Niin siinä mielessä en mä usko, että se pari pykälää kun nostaa puristuksia, niin se ei mitään katastrofiaa aiheuttaa siitä, että saapaa sitä alipainealueelle siihen kunnolla herkkyyttä ja vääntöä ja kaikkea muuta lisää sitä korkeammasta puristuksesta. Todennäköisesti kun katsoo vähän tätä teoriaa, niin se ei, kyllä niihin ahtojen tehoihin puristuksen nosto ei niin vaikuta oikeastaan mitenkään, ainakaan näillä ahdoilla mitä mä oon. Sitten toki jos vähän isommilla ahdoilla ajaisi, niin sitten se puristukset korkeammat jo teoriassakin vaikuttaa niin negatiivisesti, mutta näillä mitä mä tuon ajamaan 1,5 kiloa ahdolla tällä vehkeellä, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa ajaa 12 puristuksella viinalla. Että se viinahan on tosiaan vähän sitä ihmetavaraa, että sen lisäksi, että se oktaaniluku on se 110, mitä se on sitä luokkaa, vähän riippuu lähteestä, niin siinä on vielä tosiaan se jäähyttävä vaikutus, kun se latenttilämpö on paljon korkeampi mitä tuossa bensalla, niin se jäähyttääkin niin paljon paremmin mitä tuo bensa, niin se on vähän niinku, viinalla ajaminen on vähän niinku, jos tuo kisapensaa vesimetalliliruskalla ajasi, sen takia se ei nakuta, niin en muista tosiaan korkeasta puristuksesta huolissa, että enemmän vaan hain niitä korkeampia puristuksia, että mä saan tosiaan sinne alipainealueelle tehoa, kun senhän se tekee sitten, että kun on matalat puristukset, niin se on sitten saatanan laiska se moottori siellä alipainealueella. Että mitä aikaisemminkin tuo meikän moottori oli, niin ei semmoista oikeastaan, siinähän kyllä teho oli aivan tarpeeksi, mutta se justiinsa se alipainealuetta siitä voisi niinku parantaa, jos jotakin sitä parantaa sitä vehkeestä, niin sen takia mennään korkeammilla puristuksilla tässä näin. Ja siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Mä laskin, että se pitäisi tulla aika just tasan tämä mäntä siihen dekin tasolle tuossa lohkossa. Ehkä pikkusen päällekin, mutta siis niin vähän, että ei mitään merkitystä. Ainoa mikä ongelma sen saattaa tulla, että näissä näköjään näissä AMP4 männissä nämä venttiilikolot ei ole kovin kunnossa. Ne on niinku aavistuksen taitaa olla iso, mitä vakio näissä, mutta nämä ei ole kovin isot. Niin meillä saattaa tulla ongelma, että se venttiili ottaa tähän mäntään kiinni, mutta mä rupean vielä tekemään näille, että mä teen semmoisen koekassauksen tuolle alakerralle ja pistän tuon kannen päälle ja sitten pistää kaikki ne venttiilikonnistoon ja muut asut paikalle ja pyörittelee ja mittaa, että kuinka kaukana se on se venttiili tästä männästä. Että ihan kokeilla, että kauaksi se ei jää. Sitten jos tuntuu, että se on liian läheltä tai jopa koskee, niin sitten kyrsästää vähän lisää näihin venttiilikolloihin tilaa. Ja se saattaa sitten olla, että jos sitä joutuu tekemään, se puristukset tippuu, että pahimmillaan jopa siihen 11 puoleen, mutta ei se pitäisi niinku mitään katastrofia aiheuttaa siitä. Että ja sitten jos katsoo vaikka sen Papadakis Racingin Toyota moottorin, se Pemarin moottori virityksen, mitä ne tuhaheppaista kiskasi pihalle, niillä oli kans 11 puristuksena vehkeessä eikä ollut mitään ongelmaa. Niin tuskin se tämmöisen huomattavasti matalempi riittämisemmässä tommonen 12 haittaa juuri mitään. Mun mielestä ne on aika paljon isot pojat viinalla maailmalla ajanut semmoisen puristuksella. Mutta joo, zoomataanpa sitä mitä tuo lohko-osio sanoo tuolla. Tässä on sitten tämä lohko, mitä olisi tarkoitus käyttää tähän projektiin nyt. Eli tämä on tämmöinen samanlainen alumiinilohko M52. Tämä erikoisversio on 219 loppuinen tämä lohko. Eli tämä on alumiinilohko rautaputkilla, eli näitä ihan viimeisiä M52 lohkoja. Tähän näkee, täällä on tämä takapääanturikin paikka OPD2 varten täällä näin. Ja tämä oli tarkoitus aikaisemmin pistää tuohon meikäläisen E30 silloin kun se edellisen kerran oli auki tuo vehe, mutta vai oliko toisessa kerran, en tiedä, kumminkin. Ja se oli tarkoitus pistää, koska näytösti, että se oli melko jäljet siellä pyttyissä, mutta se itse asiassa sitten kun tämä näytti paljon paremmalta tämä lohko, tähän pistettiin taimisertit ja kaikki tähän lohkoon. Tämä on putsattu ja maalattu ja muuten ihan jees, mutta sitten kun tätä käytettiin sitä
porakonehoonia tässä, niin todettiin, että täällä on täällä parissa pytyssä tämmöistä ihme hapetummaa, mikä meni tosi pahan näköiseksi hoonaksen jälkeen. Ja sitten taas kun sitä, mikä oli huonon näköinen lohko, sitä pyörätti hoonilla, niin se oli paljon parempi täältä, että se oli lähes priimat, kaikki ne pytyt sen jälkeen, niin pistettiin se paikalle ja tämä jäi sitten ottamaan tänne meikällä hallille pyörimään, mutta nyt sitten tosiaan kun tulee takomannat, niin nämä on tosiaan 84,25 porraksi tarkoitetaan. Ensimmäinen ylikoko tälle lohkolle, mitä ainakin PMVkin antaa mäntiä, eli ihan varmasti turvallista porata, niin nyt kun tämä on tosiaan huonossa kunnossa, niin porataanpa tämä ylikokko on tämä lohko ja annetaan se mikä se paikallaan se priimalohko, niin antaa vielä olla se vakiokoossa. Että tämä käy nyt, tämä on ollut kauan aikaa pölyinen ja paskainen, mutta nakatapa tämä seuraavaksi Kalajoelle ST Heikkilälle porraaksi, saa porata tätä ylikokkoa ja vetää sitä tekkitason tasaksi tästä näin, niin voidaan sitten miettimään kassasta sen jälkeen. Joo, se tosiaan ei mennyt ihan niin kuin elokuvissa, mutta nyt meillä on tämmönen tasainen dekkipinta täällä ja pytyt on toivottavasti porattu oikein kokoiseksi, että ne oli tosiaan ylikommannat, niin nyt nämä tällä istahtaa tänne paikalle ilman mitään lekan käyttämistä ja tuntuu aavistuksen väljeltä, mutta valmistaja suositteli tähän 0,08 millin välystä ja ei se varmaan kaukana siitä ole mitä. Ainakin siis koneestalle sanoo, että 0,08 välyksellä tehdä tämä lohko tälle näille männille, niin sitä se varmaan onkin. Pitää melkeinpä mitata vielä tuolla hallista tarkemmin, mutta sitä luokkaa saa ja ihan Jeesuksen saastainen lohko koneistuslastusta ja mitä niin väriä, että sillä on tuolla pyttyssäkin suojana tai jotain muuta, niin pitää tää ensimmäiseksi putsata tuo lohko ihan kunnolla ja niinpä kävin hakemassa laatikon sen jarrukliineriä riittävää hänenkin tuohon putsaukseen. Sitten sen lisäksi multa löytyy täältä kiertokangelaakerit, Colwell's Mediat, sattu saamaan halavalla ja nää on 0,25 ylikossa, koska mulla on tuo kampuro joskus ennen kuin mä oon ostanut sen moottorin paskottu, se on Aliko, eikö siis Alikoon laakerit, niin se Alikokkohan se hiotanten kampura, niin Aliko kiertokangelaakerit. Ja sitten vielä uudet kampuron laakerit löytyy täältä 0,25 Alikossa nämäkin ja kaikkia kasa muuta tiivistetty sun muuta, niin eikä se pitää kuskata tänne hallille ja ruveta putsailemaan tää lohko ja zoomailemaan osia ja noita paikalla ja muuta semmoista, niin mä oon varmaan venynyt ihan tarpeeksi pitkäksi muutenkin, niin tehdäänpä se seuraavassa videossa sitten.